hyvät metsästäjät ja ampumaharrastajat. Risto Virtanen Torniosta ja mä olen tuossa Jukon erällä järjestelemässä mukana Metsästäjäliiton SM-kilpailut, jotka on nyt heinäkuun viimeisellä viikolla 25. päivä maanantaina kisakeskus avataan ja sitten torstaista sunnuntaihin viimeiset 4 päivää jaetaan Suomen mestaruusmitalle. Paikkahan on Pessa Lompolo, Jukon erän ry ampuma-urheilukeskus. Uusia tuulia puhaltaa Metsästäjäliitolla. Viime vuonna päätettiin pienoishirvi, pienoisluodikkoon lisää kiväärilajeista, eli on yhteensä 4 kiväärilajia ja 2 haulikkolajia, missä kilpaillaan Suomen mestaruusmitalleista. Minun tehtävänä on ollut järjestellä Compact Sport-kisaa. Se tulee olemaan 5. päivänä non-stop-kisaa 15. lauantaihin, missä ammutaan kisaa hienoista palkinnoista. Tapahtumahan ei ole pelkästään ampujille, vaan tämä on erätapahtuma yleisölle, missä on ollut aina vuosien varrella ollut paljonkin kauppiaita. Nytkin on mukana asealan toimijoita, eräpuolen toimijoita, kalastuspuolta, metsästystä. Kaikki tämä aiheeseen liittyvä retkeily ja muu on niin teemana siinä. Ja tietysti muistaa sen tärkeä käsityöt ja kaikki käden taitajat, jotka tekee puukkoja hupsaa. Tällaisia on sitten mukana tapahtumassa. Ja ilmanen yleisölle ainoastaan parkkimaksu, mikä peritään. Siellä ei peritä messulippuja. Se on se perinne, että sinne voi tulla jo useampana päivänä tutustumaan. Kannattaa tulla ja seuraamaan kisaa, pääsee tutustumaan ampumaurheiluun, kivääriin ja haulikkolajeihin. Ja mahdollisuuskaan sen voi ampumaan, testaamaan vähän. Ammutaan semmoinenkin mahdollisuus tarjotaan, että ei muuta kuin tervetuloa Jukolle heinäkuun viimeisellä viikolla.